Saatiin justiin tietää, että täällä Taalkosken ala-asteen pihalla pyörii sitykarhu. Niin me lähdetään nyt sitä jäljestämään. Minä vaan äkkiä kusetan tuota koiraa ja lähdetään heti jäljestämään, mistä se löytyy. Saa nähdä löydetäänkö ne. Täällä jossain se on. Koira on jo Siinä on karhun haju ja se sen merkki.
Joka kerta lähti Joo, tuli käyttöä konekarhulla, City-karhulla. Joo, yhdenlainen kokemus tuokin. Ruusuja ja risuja voin siitä hommasta kertoa. Että ruusuna se, että on karhun näköinen ja hajunen ja kuulonen elvukka. Että se oli kyllä hyvää siinä, vaan risuina annan kyllä tuo paikka, niin ei se oikein ole mikään koulun piha jossain roskisten ja rakennuksien ympärillä. Että kyllä olisi täälläkin ollut koirapuisto, missä olisi voinut sillä elvukalla mennä. Sepelitietä on siellä ja aijattu alue, niin koira pystyisi irti olemaan. Niin kuin Ylikiimingissä oli, että se oli kyllä huonoa tossa, ja no olihan ne nyt arvokkaita haukkumisia, että 8 minuuttia sai tuo koira siinä olla, ja että 50 niin on siinä haukulla hinta. Tosiaan niin vähän aikaa alkujännityksen jälkeen, ja no siinä puolessa väliin sillä kiinnosti ne meidän lapset ja
Mopi sivussa seuraajat. Vaan sittenhän se loppuu, kun hän alkoi keskittymään pelkästään siihen elukkaan, vaan se kerkesi loppua sitten niinku seinään. Että kun olisi vähän luontaisempi paikka, missä yleensä sitä karhua haukuttaa, niin se olisi paljon parempi. Ei se joka paikassa ole mahdollista, mutta täällähän olisi ollut se koirapuisto, missä en tiedä minkälainen homma sitten luvat ja kaikki tämmöiset, mutta saada. Mutta joo, se oli ensimmäinen ja viimeinen kerta tossa, mitä käytetään. Mutta onpahan ylpeä on koirasta edelleen haukkuu karhua ja eikä turhan lähelle mene. Ja tuossa nyt lopussa kuuluu, kun sanoo, että kun tuli jalkoihin ja no, siitä voi olla monta mieltä, että jos se ajaakin minua kohtaa sillä karhulla, niin tuleehan se nyt koirahis siinä. Tärkein tuosta niin, että koira haukkuu, että eihän sillä ole ikää, kun se 7 kuukautta alkaa olla. Että ei se tarvikaan kaikkia temppuja jo osata. Semmoinen. Tosiaan nyt kannattaa käydä Repo Extreme verkkosivuilta. Siellä on isot alennukset ja koodilla PULU10 saat vielä 10 pinnaa niiden lisäksi alennusta. Niin nyt lähtee kyllä edullisesti. Hyvät kotimaiset kamppeet. Ja pääsin testaamaan Lapaeteen pantaa siinä samalla. Ja tykkään kyllä sovelluksesta, on selkeä ja hyvä käyttää. Että sitä tänä syksynä aletaan kokeilemaan ja käyttämään. Mutta ei siinä. Seuraava video jossain vaiheessa. No joo. No niin.